Heipä hei, Simesedän pikkutoukkaset. Simesedä on nyt hiipinyt tänne takahuoneeseen. Niin, ja täällä ihanuusindeksi nousi justiin 100. Täällä on Anna Puu. Moikka Anna, Moikka. mitä kuuluu? Hyvä. Pitkästä aikaa. Nauratti aika monta kertaa tuossa lavalla. Tuli ihan tajuton toi tuuli. Ensin meinas tulla matto päälle. Tai se meikäläisen esiintymismatto meinas kääriä mut sisäänsä. Sitten tuuli vaan ylti koko ajan silleen, että kun laulo mikki, niin tuntui, että nyt tuli vähän boforia lisää. Me tässä ennen keikkaa juteltiin, että sun keikoilla aina paistaa aurinko ja mun festareilla aina sataa vettä tai on pakkasta ja sitten oli tämmönen taistelu, että kumpi voittaa. Kumpi niinku hyvä vai paha. No mites sä nyt luulet, että kisassa mä voitin kyllä vähän enemmän. Aha, millä lailla? No kato sillä tavalla. Kato Joo, siellä sataa ehkä nytte. Mutta aluksi me katsottiin aika pitkään noita Ilmatieteen laitoksen säätutka-ennusteita. Joo. Ja siellä oli niin, että sen sateen piti jo alkaa ennen kuin meidän keikka alkaa. Joo. Ja sen piti vaan yltyä just sille ajalle, se kello 5-kello 6 välillä. Joten meiltä jäi 3 biisiä vaan soittamatta settilistasta, eli tavallaan mä vähän niinku voitin. Mut eikö se ole ihan hyvä? No. Muuten olisi peruntunut koko keikka. Hei, sä oot nyt täällä aika heavy seurassa, meillä on tämmönen aika heavy päivä ja oothan siihenkin aika... Mä oon heavy niinku painolta tällä hetkellä. Niin joo, sulla on jo monella 6. on nyt menossa ja aika heavy se on. Aika heavy. Mutta pointti oli vissiin tässä se, että siellä oli kuitenkin hirveän hyvin sua katsomassa ihmisiä. Oli, siis piti oikein kyllä kiittää erikseen, että jaksavat seistä tässä tuulessa ja tuiverruksessa. Joo, sateessa. kiltisti se on. No erittäin kiltisti, tosi hyvin tsempattu. No mitäs nyt jatkuu sit tästä? Lähettekö te suorilla? Syömään, no niin. Syömään ja sitten kotia kohti 12 tuntia varmaan menee. No ei paha. Että voisitko siirtää tätä Rovaniemea ensi kesänä vähän niinku lähemmäksi Helsinkiä? No Helsinkihän on sellainen syrjäinen rannikkokaupunki, että pitäisikö sitä siirtää nyt sitten tänne niin kuin... osuu vähän paremmat kelit tänne. Kehä 4:lle niin. Joo. Eikö napapiiri on niinku käännellä? No mutta sun pitää oikeesti nyt niinku tää kuluva vuosi niin, tai seuraava vuosi niin käyttäytyä ihan ekstra hyper mukavasti. Niin, sitä on tuo aikanaan tuo niinku tätä luontoäänin kostoa. Sielu myyty pahoille. No niin, jatkuu. Tekniikka kettuille. Eli kierrätänkö oli kysymys, niinkö? Siis mitä tarkoitat? Naisia vai minkälaista kierrätystä? Ei kaikenlaista. Joo. Riippuu millaisen kuvan nyt haluat itsestäsi tähän luoda, tähän teikäläisen blogiin. Ne, jotka näitä on kattonut, niin se on varmaan jo myöhäistä niin korjata sitä enää tilannetta. Mutta niin. Nää on tämmösiä aina, kun mulla ei oo mitään kysymyksiä, niin Oisit antanut Aino haastattelun. Pitäisikö, kato meillä on täällä Aino, moikka Aino. Hei. Aino saa kysyä jotain, joo, sulla ei oo mitään kysyttävää. Joo. Aino, haluaisitko kysyä Annalta jotain? Mitä sä teet vapaa-aikoina? Vai onko sulla vapaa-aika? Tällä viikolla mulla ei ollut vapaata. Eiku oli. Me oltiin välipäivää viettämässä bändin kanssa meidän mökillä. Noniin. Tänne niinku pohjoiseen sultaassa. Hyvä. Mitäs sun lapset on tehdä, kun se on vähän vanhempi? Sitten kun se on vanhempi. Niin. Ja sitä pitää kyllä heti pienestä asti ruveta roudaamaan joka paikkaan aina mukaan. Että se tottuu siihen, että ei tule semmonen kotitoukka. Niin. Vaikka meikäläinenkin on kyllä vähän semmonen. Mutta se pitää totuttaa kaikenlaiseen tämmöiseen niinku maantieelämään. Ymmärrän. Oliko Ainolla vielä? Ei, mulla oli jotenkin paljon parempia kysymyksiä kuin sulla. Niin, oliko mulla mitään kysymyksiä? Mulla on tämmöstä yksin puhelu. mikä Simen blogi, Simen monologi. Aivan.
No mutta ei tässä. Ootte tää niinkö... Ei muuta kuin kiitokset kaikille rollolaisille. Saaks täällä sanoa rollo? Saa, se nimenomaan pitää. Joo. Joo, saa. Ja kiitos, että tulitte keikalle. Kaikesta huolimatta. No niin, ja me varmaan sit katsellaan joku toinen kerta taas. Kiitos paljon, Kyllä. kiitos kun pääsit Kiitos. paikalle. Heippa dei. Hei.